FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi. Tästä kerroimme joulukuussa, kuinka poliisi oli pidättänyt 3 Espanjan 4. sarjatasolla pelaavan Arandina CF:n pelaajaa seksuaalirikoksesta epäiltyinä. Pelaajien epäiltiin olleen seksuaalisessa kanssakäymisessä alle 16-vuotiaan tytön kanssa. Nyt kaikki 3 pelaajaa on päästetty vapaalle jalalle 6000 euron takuusummaa vastaan. Pelaajat olivat olleet vankilassa joulukuun 13. päivästä lähtien. Tapauksen käsittely tulee vielä jatkumaan, ja oikeusistuin langetti miehille joka tapauksessa lähestymiskiellon. He eivät saa mennä 1000 metriä lähemmäs rikosilmoituksen tehnyttä tyttöä. Epäillyt jalkapalloilijat ovat iältään 19, 21 ja 22-vuotiaita. Väitetty uhri on 15-vuotias. Tapauksen todistusaineistona on käytetty miesten välisiä WhatsApp-keskusteluja, vaikka niissä puhutaankin seksuaalisesta kanssakäymisestä. Tutkinnassa ei ole käynyt kiistattomasti ilmi, harrastettiinko seksiä juuri epäillyn uhrin kanssa. Ratkaisevinta miesten vapauttamiselle takuita vastaan oli kuitenkin kolmikon pelikaverin todistus. Pelikaveri on tiettävästi tapauksen ainoa ulkopuolinen todistaja, ja hän on todistanut, ettei hänen lähtiessään asunnosta siellä tapahtunut mitään erikoista. Syytetyt ovat myös todenneet, etteivät missään vaiheessa ajatelleet tytön olevan vasta 15-vuotias. Kaikki on totta kai valetta. Luotan siihen, että kaikki järjestyy, eräs syytetyistä kommentoi medialle vankilasta vapauduttuaan. AS:n mukaan, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää. FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.